niin saadaan tämä kokouksen loppukin sitten, tai tilaisuuden loppukin sitten vielä tallennettua. Mutta tosiaan seuraavaksi on tuo tämmöinen aihe kuin dialogi ja vuorovaikutus, eli me ollaan käyty nyt sitä puheenjohtajan roolia sillä tavalla läpi, että miten voi saada niitä ihmisiä sieltä tuottamaan itsestään ulos ajatuksia, mutta tosiaan tärkeä taito ja asia, mitä sen puheenjohtajan täytyy siinä toiminnassaan pystyä toteuttamaan ja että varmasti se semmoinen keskusteluympäristö rakentuu, niin on tämmöinen dialogi ja vuorovaikutuksen tukeminen. Ja tosiaan dialogi, niin se ei ole sama asia kuin keskustelu yksinään, eli tavallaan dialogi on tasavertaista yhdessä ajattelemista. Ja siinä ei tosiaan ole tavoitteenakaan saavuttaa asioista välttämättä yksimielisyyttä, mutta on tavoitteena se, että opitaan uutta ja syvennetään niiden asioiden ymmärrystä. Ja käsitellään erilaisia asioita ja lähestytään asioita eri tunnetiloilla ja eri taitotaustoilla. Ja tosiaan nykyään, varsinkin tosiaan ehkä varmaan somesta on tuttua se, että ollaan tosi ehdottomia ja tosi äkkiä mennään semmoiseen vastakkainasettelun kulttuuriin, niin tämä dialogi on sillä tavalla väline, eli se on siis asia, työkalu, taito, jota harjoittelemalla voi tukea siinä, että ihmiset jakaa käsityksiä ja ymmärrystä ja tunnistaa sitten niitä yhteisiä ja eroavia tietämyksiä. Ja dialogissa on tärkeää se, että siinä hyödynnetään tavallaan koko sitä ihmisen olemusta, eli siinä hyödynnetään ajattelua, tunteita ja myös kehoa. Ja tosiaan, vaikka ollaan tälleen etäyhteyksien päässä nytkin, niin kehon kielellä on tosi iso rooli siinä viestinnässä. Eli puheenjohtajana, jos ajatellaan sitä kokoustilannetta esimerkiksi tai tämmöistä etäkokoustilannetta, niin on tärkeää se, että katsoo silmiin, mikä nyt ei tietenkään tule kellekään yllätyksenä, mutta esimerkiksi se, että ei risti käsiä, vaan pitää kädet auki siinä tilanteessa, niin sekin on jo semmoinen kehon kielellä tehtyä viestintää, että se luo semmoista avoimempaa mielikuvaa. Myös se, että kun kumartuu ihmisiä päin, kun ihmiset puhuu, niin se osoittaa sitä, että kehon kielellä osoittaa sitä, että kuuntelee ja on kiinnostunut ihmisen sanomisista. Ja sitten tietenkin se, että jos ottaa kännykän käteen ja laittaa itsensä ja sen ihmisen väliin jonkun laitteen, tietokoneen tai kännykän, niin se hyvin äkkiä sitten myös on silloin vuorovaikutusta sulkeva vaikutus. Ja sitten tosiaan se, että jos teillä on semmoisia ihmisiä kokouksissa tai erilaisissa tilaisuuksissa, jotka ottaa tosi kovasti valokeilaa siellä ja sitä on välillä vaikea hallita, niin ihan pelkästään se istumajärjestys, se, että päättää ihmisten istumajärjestyksen, niin se voi rakentaa parempaa keskustelutilaa. Esimerkiksi se, että jos joku on tosi suulas ja tosiaan semmoinen, joka aina ottaa ensimmäisenä puheenjohtajan jälkeen sen puheenvuoron ja ehkä sitä kautta torppaa muiden mahdollisuutta puhua, niin ei kannata laittaa sitä henkilöä istumaan itseään vastapäätä tai kannattaa itse hakeutua sille, että menee vaikka istumaan sen henkilön viereen, niin silloin se puheenvuoron ottaminen on huomattavasti hankalampaa kuin se, että istuu vastapäätä ja tavallaan se näkee, milloin sinä päätät puheenjohtajana puhumisen ja voi sitten heti siitä ottaa sen puheenvuoron. Ihan tämmöinen käytännön vinkki. Ja tosiaan siis vuorovaikutustaitojen merkitys on kasvanut koko ajan ja tulee kasvamaan jatkossakin. Ja kaikki se lämpö, mitä vaikka me ollaan nyt, kun ollaan vierailtu yhdistysten luona ja kerhoissa ja kaikessa, niin minä toivon, että sitä vaalitaan jatkossakin, että se on myös semmoinen arvokas asia ehkä, tai koen just vaikka itselleni tosi arvokkaaksi asiaksi sen, että tämmöisiä yhteisöjä ja yhdistyksiä ja ihmisiä olemassa, jotka pystyy niin lämmöllä ottamaan vastaan kun minä tulen täältä kovasta työelämästä, kovan työelämän taustalla tavallaan tähänkin tehtävään, niin tämä on ollut minulle tosi semmoinen huomiota herättävä piirre ja toivon, että se säilyy. Mutta tosiaan, jos mietitään sitten sitä, että miten vaikka puheenjohtaja voi tukea sitä, että ihmiset tulee nähdyksi, niin on se, että kannustaa. Just mitä Terttukin sanoi aiemmin siinä, kun pohdittiin niitä keinoja, että miten puheenjohtaja kannustaa kokousosallistujia osallistumaan, niin on se, että kiittää, kannustaa, antaa palautetta. No menepä, hush.
Ja sitten tosiaan tunnistaa niitä yhteisiä tavoitteita ja muistaa aina sitten, varsinkin jos joku on, niin kuin, menee niitä yhteisiä tavoitteita kohti, niin sitten siinä sitten aina antaa palautetta. Ja myös niin kuin rakentava palaute on tärkeää, että jos se asia ei ole mennyt ihan silleen, niin kuin olisi vaikka toivottu, niin se auttaa, että myös antaa rakentavaa palautetta. Totta kai ihmiset on sitten erilaisia ottamaan palautetta vastaan, että siinä on tärkeää sit huomioida tavallaan se, että se ei ole millään tavalla se tilanne niin kuin ainakaan semmoinen, että se ihminen kokee tulevansa nolatuksi tai että mieluummin aina sitten antaa rakentavaa palautetta niin kahden kesken tai sitten semmoisessa niin kuin, ympäristössä, missä se on tavallaan aiheenakin. Ja sitten tosiaan tuo opintokeskus Sivis, josta jo aiemmin vinkkasin, niin siellä on esimerkkejä, että jos ohjaus niin kuin joudut tavallaan ohjaamaan sitä dialogia eteenpäin, niin siellä on tärkeää se, että kaikilla on tilaa kertoa niistä omista ajatuksista. Eli just se, että on riittävästi aikaa vaikka sille kokoukselle tai siellä ei kukaan naputa kelloa, että nyt pitäisi edetä. Tai sitten se, että niin kuin just, jos on asia, mihin halutaan kaikkien mielipide, niin sitten, että huolehditaan, että niin kuin jokaiselle on puheenvuoro, että ohjataan ne puheenvuorot sieltä niin kuin puheenjohtaja määrää. Ja sitten toisaalta on se, että se aihe pysyy niin kuin aina siinä agendassa, niin se on se, että puheenjohtaja voi aina kannustaa niin kuin sitä seuraavaa puhujaa liittämään sen oman puheenvuoronsa siihen edelliseen puheenvuoroon, eli jollakin tavalla rakentamaan sitä keskustelua eteenpäin. Että ei mene sillä tavalla, että yksi puhuu sateenvarjosta ja toinen puhuu sitten jostakin aurinkohatuista. Että niin kuin jotenkin, tai jos puhuukin, niin se on sitten sillä tavalla, että miten ne liittyy toisiinsa. Ja tosiaan sitten se myös, että puheenjohtaja niin kuin voi huolehtia siinä, voi aina pyytää tarkentamaan, voi aina pyytää oikaisemaan tai täsmentämään sitä, että mitä on sanottu. Eli se on niin kuin tavallaan puheenjohtajan tehtävä huolehtia myös siitä, että kaikki ymmärtää, mistä siellä puhutaan, että se keskustelu pysyisi mahdollisimman arkikielisenä. Meillä nyt ei ehkä sillä tavalla ole semmoista niin isoa riskiä niin kuin piirihallituksessa tai yhdistysten hallituksissa, että se lähtisi ei-arkikieliseksi se puhe, mutta ollaan me kuitenkin potilasjärjestö, joka on sydänsairauksien niin kuin kanssa esimerkiksi, tai sydänsairauksistakin keskustellaan ja hoitomuodoista ja erilaisista hoitopoluista, niin sitten se, että on tärkeää, että se puheenjohtaja pystyy varmistamaan, että siinä kaikki on samassa ymmärryksessä, että jos meillä on vaikka asiantuntijapuheenvuoroja, niin sitten myös se, että joka ei välttämättä ole sen asian kanssa niin tuttu, mutta on siitä asiasta päättämässä, niin että myös hän tietää, mistä on kyse. Ja sitten tosiaan se on niin kuin tärkeää tässä dialogissa on se, että jos huomataan, että joku asia hiertää tai joku asia aiheuttaa jonkinlaista jännitettä, niin sen sijaan, että yritettäisiin äkkiä ohittaa se semmoisena, että tämä on nyt työlästä tai tämä on nyt vaivaannuttava, niin pysähytäänkin siihen sen niin kuin äärelle ja just käydään sitä keskustelua, että mistä se voi johtua, että esimerkiksi joku asia tuntuu pahalta tai mikä siinä voi niin kuin aiheuttaa huolta. Että sitten myös yleensä päästään enemmän sinne juurisyyn äärelle, että miksi joku voi vaikka niin kuin torpata just, että musta tuntuu, että on ihan huono, niin sitten se ei niin kuin ole vielä välttämättä perustelu sille tai se ei avaa sitä, että miksi se on huono. Niin sitten sitä, että pysähytään siihen semmoiseen tilanteeseen, niin se auttaa käymään läpi sitä, että minkälaisia näkökulmia ja tunteita ja ajatuksia ja taustoja siihen sitten liittyy. Ja sitten tosiaan se dialogi on se niin kuin menetelmänä semmoinen, että se auttaa nimenomaan etsimään niitä näkökulmia, joita ei ole vielä tullut esiin. No menee! Siis se jotakin ähisee ja vähisee tuo koira. Mukava, kun nuo tulee tänne tallenteelle nämä mun koiran ongelmat. Mutta sitä on siis dialogia. Se on semmoinen taito, mitä kans, niin kuin täytyy harjoitella. Se on tosiaan, niin kuin sanottu, rappeutunut tämä nykyajan keskustelukulttuuri, että sitä vaan rohkeasti kokeilemaan. Ja siitä kannattaa sanoa sitten, että jos haluaa käydä dialogia vaikka hallituksessa, niin sitten niin kuin kertoo ne tavoitteet, että nyt keskustellaan tälle ohjatummin tai rakennetummin, koska tässä on tavoitteena esimerkiksi se, että pystytään näitä hankaliakin asioita nyt käsittelemään. Ja yksi harjoitus tai yksi menetelmä, millä tämmöistä dialogia voi käynnistää, eli tämä ei vielä puhtaasti johda semmoiseen, niin kuin, tai tämä ei välttämättä auta, että sä
rakennat semmoisen, niin kuin saat sen kaikki ne vaikeatkin asiat käsiteltyä, mutta tämä on semmoinen, mikä auttaa siihen, että tunnistetaan nimenomaan sitä, että miten ne niin kuin edellisen puhujan sanomiset otetaan huomioon ja miten ei torpata sitä, mitä joku on sanonut, koska se on niin kuin dialogissa on tärkeää se, että kaikki mielipiteet ja puheenvuorot on yhtä arvokkaita, vaikka ne olisi tosi erilaisiakin. Niin on tämmöinen joo-ja-menetelmä. Eli tämä on myös sillä, että jos huomaa, että on joku keskustelu, joka vaikka, että sitä käydään läpi niin kuin monessa kokouksessa, että jotakin tiettyä asiaa, tai sitten, että joku keskustelu kääntyy semmoiseksi mihinkään etenemättömäksi väittelyksi, että siellä jotenkin niin kuin jäädään jankkaamaan aivan kiertämään kehää, niin tämä joo-ja-menetelmä voi avata sen siitä sitten eteenpäin. Ja tätä voi tehdä pareittain tai sitä voi tehdä koko ryhmänäkin sillä tavalla, että siitä tulee semmoinen niin kuin ketju. Ja käytännössä se menee silleen, että sanotaan siis joku asia tai se asia, mikä siinä on, niin sitä aina pitää niin kuin sen seuraavan puhujan jatkaa sitä sanomalla joo ja. Eli esimerkiksi se, että joku niin kuin voivottelee sitä tai vaan niin kuin toteaa just, että me ei saada ikinä lisää jäseniä. Ja sitten se on semmoinen niin kuin jatkuva mantra, mitä hoetaan, että me ei saada ikinä lisää jäseniä. Ja sitten niin olisi kiva jo keksiä tähän jotakin ratkaisujakin, niin sitten sitä voi käsitellä just silleen, että sitten seuraava jatkaa, että joo, ja siksi meidän varmaan pitää keksiä uudenlaisia osallistumisen malleja. Ja sitten siihen taas esimerkkinä seuraava voisi niin kuin sanoa, että joo, ja meidän varmaan täytyy kysyä sitten uusilta kohderyhmiltä, minkälainen osallistuminen heitä voisi kiinnostaa. Ja sitten niin kuin todetaankin, että no joo, ja kun me tiedetään se, niin sitten me voidaan varmasti neuvotella toiminta-avustuksesta kunnan kanssa. Menee. Niin tämä on niin kuin esimerkkinä sellainen, että joo, ja mä ajattelin, että me voidaan käyttää tätä vielä tuossa niin kuin tämän tämmöisen sisältöosuuden jälkeen, niin voidaan vaikka harjoitella tätä, keksitään joku aihe, mistä haluttaisiin harjoitella tätä, niin voidaan kokeilla sitten porukalla, että miten tämä etenee, mutta tässä ei siis ole sen kummempaa kuin aina se, että sillä joolla hyväksytään tavallaan se ja tunnustetaan se, mitä se edellinen on sanonut, ja sitten sillä jaalla rakennetaan sen edellisen sanojan niin kuin ajatusta eteenpäin. Ja tosiaan semmoisia niin kuin tilanteita, joita siinä semmoisessa dialogissa ja vuorovaikutuksessa ja esimerkiksi koko hallituksen kokouksessa tai yhdistyksen niin kuin päättävässä kokouksessa, niin voi tulla on se, että joku dominoi sitä keskustelua. Eli on semmoinen, että ottaa aina jotenkin sen keskustelun haltuun ja vie sitä eteenpäin, vaikka ei olisi edes puheenjohtaja. Niin siinä puheenjohtaja voi tosiaan niin huomauttaa sen, että on aina mahdollisuus rajata puheenvuoroja. Eli niitä voi rajata joko ajallisesti, voi määritellä esimerkiksi, että jokaisella on maksimissaan minuutti aikaa puhua tästä asiasta, tai sitten se, että voi keskeyttää ja kiittää siitä, että mitä on sanonut, mutta huomauttaa, että nyt niin mennään jo eteenpäin tässä asiassa, ja varsinkin jos se lähtee rönsyämään se keskustelu jonnekin ihan eri linjoille kuin se käsiteltävä aihe. Ja sitten tosiaan se, että jos joku aina pyytää sitä puheenvuoroa, niin ei se haittaa, että sinä puheenjohtajana tavallaan kiität ja pyydät niin kuin odottamaan sen hänen puheenvuoronsa kanssa ja sitten, että annetaan sitä tilaa muille, koska se myös saattaa jalostua se sitten sen henkilön ajatus siitä eteenpäin tai joku saattaakin jo vaikka vastata siihen asiaan, mikä hänellä on mielessä. Ja sitten tosiaan ei ole ihan tavatonta tämmöiset tunteenpurkaukset, mitä saattaa joskus tulla. Ja näitä tunteenpurkauksia ei tosiaan silleen ehkä kannata ohittaa, vaan jotenkin huomioida se, että tämä herättää tunteita tämä asia. Niin sen voi esimerkiksi ihan todeta, että huomaan, että tämä herättää tunteita tai niin kuin ehkä just jossakin yhdessä henkilössä pelkästään kuohauttaa tai herättää jotakin, niin sitten niin kuin sanoo sen, että kiitos, että näin avoimesti niin kuin näytät, että minkälaisia tunteita tämä herättää, mutta että käsitellään ensin tätä vähän tälleen analyyttisemmin ja
pohditaan sitten, vaikka ottaa sen 6 hattua siinä vaiheessa käyttöön, että käsitellään ensin näitä muista näkökulmista ja katsotaan sitten, että minkälaisia ajatuksia tämä herättää. Ja sitten tosiaan se, että huomioidaan, että vaikka joku tosi voimakkaasti siinä tilanteessa osoittaa tunteita ja ryöpsähtää esimerkiksi, ja varsinkin jos on tai ei ole ehkä negatiivisia tunteita, mutta sille, että tosi semmoisia, mitkä on meille suomalaisille aika arkoja tunteita, ehkä semmoiset vihanpurkaukset tai tosi kova tuohtumus tai semmoinen, niin siinä vaiheessa on myös ihan hyvä huomioida ne muut osallistujat siellä tilassa ja kokouksessa ja kysyä, että minkälaisia tunteita sitten heillä herää. Koska aika usein sitten se, että jos joku on tosi aggressiivisesti vaikka osoittaa semmoista tuohtumusta, niin se ottaa äkkiä sen koko tilan siitä tavallaan haltuun. Ja sitten mennään tosi paljon sen tunteiden mukaan siinä kokonaisuuden tunnetilassa. Ehkä aletaan varomaan siinä vaiheessa, että mitä sanotaan, tai yritetään vähän hyssytellä sitä, joka on siellä ollut ryöpsähtänyt. Ja sitten tosiaan, jos se lähtee aivan semmoisille urille, että siellä alkaa tulla jo epämiellyttävä olo, alkaa tulla vähän epävarmuutta siinä, että ollaanko nyt enää edes asian äärellä, tai että onko nämä tunteet jo vaikka niin isoja, että siitä saattaa seurata ihan mitä tahansa, niin sitten on ihan hyvä ottaa tauko käydä vaikka kahvilla tai mitä tahansa, pieni pysähdys. Ja sitten tosiaan ja sitten tosiaan, ja mulla on täällä hassusti näitä kohtia tälle samoille dioille, mutta tosiaan sitten se, että aina ne tunteet ei ole semmoisia pulppuavia ja ryöpsähteleviä, vaan joskus on semmoisia yllättäviä ristiriitoja myös osallistujien välillä. Niin puheenjohtajan tehtävänä tai puheenjohtaja voi siinä hetkessä yrittää ymmärtää paremmin sitä tilannetta, että mikä se ristiriita on. Ehdottaa, että sen ääreen pysähdytään hetkeksi. Eli just se, että aina kannustetaan kaikkia osallistujia siihen, että niitä erilaisiakin mielipiteitä voi tuoda esille, ja se on tärkeää, että niitä erilaisia mielipiteitä tuodaan esille. Kenenkään ei tarvitse yrittää ratkaista sitä ristiriitaa, eli kaikki saa olla edelleen eri mieltä asioista, ja se ei ole mitenkään vaarallista, että ei olla yksimielisiä joistakin. Totta kai siinä vaiheessa, kun esimerkiksi joku päätös on tosi vaikea, että ei tiedä, että siinä on tosi paljon eri ristiriitoja, niin siinä vaiheessa ottaa käyttöön äänestyksen. Ja siinä vaiheessa se on demokratiaa se, että enemmistön äänet voittaa. Ja sitten tosiaan se, että jos se ristiriita on semmoista, että ollaan vaan eri mieltä, niin se ei välttämättä sitten taas avaa sitä, että miksi ollaan eri mieltä, niin siinä kannattaa kannustaa siihen, että saadaan niitä perusteluja, sitä rakentavaa näkemystä siinä, että mistä tämä ristiriita nyt ylipäätänsä edes johtuu. Ja sitten hypätään vielä tuohon. Eli sitten vielä oli tämmöinen dialogi ja vuorovaikutuksen kentässä on tämä, että jos se keskustelu sitten jää jotenkin tosi jumiin, niin tässä on tosiaan tämä, että kokeilee eri tekniikoita, joilla voi aktivoida sitä yhteistä työskentelyä. Tai toteaa sen, että nyt ollaan pattitilanteessa ja kysyy sitten mukana olijoilta ehdotuksia, että miten haluaisi tai miten voisi edetä tai miten kokee, että voisi edetä siinä, että mitä tarvitsee esimerkiksi sen eteen, että pääsisi eteenpäin siinä asiassa. Mutta nyt tänään on esimerkiksi käyty läpi noita tekniikoita, joilla voi aktivoida tätä työskentelyä, niin niitä sitten ottaa sieltä työkalupakista tosiaan siihen pöydälle, että muuttaa sen tilanteen tunnelmaa, sitten muuttaa sitä sen tilanteen dynamiikkaa ja muuttaa ehkä sitä, että miten niitä näkökulmia nimenomaan katsotaan eri suunnilta ja että ihmiset pääsevät tavallaan ulos siitä omasta kuorestaan ja siitä semmoista omasta jumituksestaan, koska aika usein sitä sitten huomaa, että jos vaikka käsitellään jotakin semmoista aihetta, joka on itselle hankala, niin sitä saattaa kerryttää semmoista tietynlaista puolustussuojakuorta itsensä päälle, että sitten jo automaattisesti se asenne sitä käsiteltävää asiaa kohtaan on semmoinen, että nyt minun täytyy vaikka puolustaa sitä minun näkemystä tosi voimakkaasti, niin ei siinä vaiheessa sitten myöskään se oma puheenvuoro todennäköisesti ole kauhean
rakentava ja semmoista uudenlaista ajattelua tai ratkaisua tuova, jos on vaikka puolustuskannalla sitä tiettyä asiaa kohtaan. Ja sitten tosiaan niin kuin se, että puheenjohtajana niin on semmoinen tuntosarvet pystyssä siinä, että miltä ihmisistä tuntuu ja miten ihmiset viihtyy. Elikkä sitä vuorovaikutusta, niin totta kai sitä voi mitata sillä, että kuinka aktiivisesti nämä ihmiset on siellä vaikka sitten osallistunut keskusteluun, kuinka paljon niitä puheenvuoroja on pyydetty tai kuinka moni siellä on sanonut mielipiteensä. Mutta se voi joskus, niin kuin, jos mietitään semmoista vuorovaikutusta ja sitä yhdessä tekemistä, niin se voi sitten piilottaa tavallaan sen, että miten se sitoutumisen tunne esimerkiksi on rakentunut siihen asiaan. Niin kannattaa ihan kysäistä sitä, että miten osallistujat on viihtynyt siellä kokouksessa, oliko siellä niin kuin vaikka kivaa, siis voi kysyä ihan näillä sanoilla, oliko kokouksessa kivaa. Toki se on jo ennakko-oletus, että siellä on kivaa sitten, mutta niin voi kysyä näin. Tai sitten se, että minkälainen energiataso siitä kokouksesta jää, että tuntuuko, että tulit tänne kokoukseen, niin onko sulla nyt enemmän vai vähemmän energiaa kuin mitä niin kuin, tai nyt kokouksen jälkeen. Tai sitten just, että tuntuuko, että näitä asioita saatiin vietyä eteenpäin. Ja sitten aika moni yleensä noiden kokousten jälkeen niin saattaa jäädä sinne vielä juttelemaan. Totta kai siellä jutellaan monesti sitten niitä asioita, mitä pitää hoitaa esimerkiksi jatkossa tai jotakin sovitaan jotakin asioita, mutta jos siellä on semmoinen joku norkoilija, joka jää sinne vähän silleen, että ei oikein tiedä, että sanoisiko vai eikö vai mitä, niin kannattaa niin kuin tarkistaa myös se, että onko niin kuin mielentila millainen, että minkälainen tunne sille osallistujalle jäi, koska monesti semmoinen norkoilu on semmoinen niin kuin harmitus siitä, että ei ole vaikka saanut sanottua jotakin, mitä olisi halunnut. Ei ole uskaltanut sanoa siinä tilanteessa jotakin, mitä olisi halunnut, niin se sitten yleensä niin kuin puheenjohtajalle päin voi näyttäytyä tai kokouksen järjestäjälle voi näyttäytyä semmoisena, että siihen jää joku norkoilemaan. Ja siinä kun tsemppaa ja kannustaa, niin siinä sitten monesti tulee vielä semmoisia lisätietoja tai huomioita, mitkä ei toki välttämättä tai mitkä ei sinne pöytäkirjaan ei päädy, mutta niin näitä voi sitten jatkossa huomioida esimerkiksi siinä, että miten keskustelua johtaa tai puhetta johtaa ja mitä asioita ehkä voi seuraavaan kokoukseen tuoda käsiteltäväksi. Mutta tässä tämmöisiä, minä tähän vielä nyt loppuun sitten sanon sen, että ennen kuin sammutan tuon meidän tallennuksen ja meillä alkaa tämmöinen vapaampi keskustelu ja palautteen anto, niin tallennetta varten sanon, että me laitetaan siis palautelomakkeen linkki siihen niin kuin samaan yhteyteen, missä tämä tallenne on, eli siinä todennäköisesti tämän niin kuin tallenteen alla on sitten linkki palautelomakkeeseen, joka olisi kiva, että siihen käy aina vastaamassa, jos tämän tallenteen katsoo, niin sitten saadaan myös niiltä, ketkä ei tänään ole ollut täällä linjoilla paikalla, niin saadaan myös sitten sitä palautetta, että minkälainen koulutus tämä on itse kenenkin mielestä ollut. Tuleeko nyt vielä mieleen teillä semmoista, mitä haluaisitte tänne niin kuin tallenteelle saada muistiin? Jos ei tule, niin minäpä napsautan tuon tallenteen pois täältä päältä.